Ja ei löytänyt mahaa tosta kuvasta niin nopeasti. Go away, or I'll crush the woman. You won't Jaa. Get the chance. Margaret isn't even here. But we are, and we're bringing down you and your infernal machine. Tuli sit tota karate. Kone on joku. But we can start with you three. Okei. Simbö saa. Oho, ei tää on. Eli siinä on 6 eri kohtaa, mihin pitää osua. Prosuoritus. Taistelussa yhden sekunnin, kuka ei osunut muuta. Ai mä olin ilmas. Mippi ohjaa sitä. Eli hetken toisessa pois on saha. Oh. Get, biatch. Tää on aika hieno. Toki vippi sä voit kuolla nyt, et sä tuskin saa tehtyä siihen mitään. Vai mitä luulisit? Jatka kentän alusta. Eli joka haluaa puolella on 2 ylös, jos haluaa, niin siis mä voin ottaa noi tykinkuot vastaan sinne ja mua... Ei perkele, kun tohon se heittää, sit on laatikko. Vai perkele, poistu paikalta. Saaks se rarriks tehtyä jotakin? Eli kun se lataa, niin silloin sä voit ampua sinne, hei. Jos et tiennyt aikaisemmin. Joo, sinne meni. Hyvä. Ja nyt se varmaan lataa. Ei, nyt se ampuu. Nyt vippi, et heitä niitä laatikoit siihen eteen. Niin. Oh my. No mitä? Ai jaa, tää tekee tollaa jo selvä. What? Jumis. No niin, alas nyt lataamaan masina. Oisko mitä jos mä toimisin niinku respawnina ja enää jaa sitten niinku teo vaikka heittää kirveitä. Niin sä oot mennyt oikeesti kuolemaan, niin voit tallella. Joo, eli siis niinku mähän pääsen tonne ylös suht helposti. Mä voisin toimia siinä niinku respawnityyppinä sit seuraavassa roundissa. Siis missä se respawni on? Ihan tuo ylhäällä. Vippi, nosta mut ylös. Mä pystyn kiipeä noitten laattojen päälle. Ei noin nosta ylös. Vippi! Pirottava takaraivoa noit pommeja. Mitä se säätää? Wow, se tuli vauhin. Vippi, nosta mut ylös. No ei ensi pääsenä. Kerralta, jos sä voisit hypätä sen päälle, millä mä nostan. Ei, kyllä tolla pääsee. Wow. Osin tyki päällä vai? Mamma, oh shit, oh shit! Ampuu itkäänsä. Moi! Hit me! Työnnä sinä alas. Tota mulla ei kyllä kestä. Oh. Testi. Oho! Tota ei oikeesti, mä oon enkä varma. No, next version voisi olla semmonen, ettei siitä olisi yhtään puuta. Fuck. Fuck. Miten mä pääsisin tänne ylös? Miks se ei tästä nouse? Tuolla. Ruumisvaalitus. Kolme jäi. En mä tiedä, olisiko se vippi paras olla siellä herättelemässä, kun tässä ei kohti vipille muuta roolia oo. Niinpä. Nyt viimein täytyy aina väistää kyllä. Niin, nyt pommaa. Et sitä mä en tiedä, niin, miten ton sahan tuhoa, koska se moottori on tuo ihan helvetissä. Osu. Hyvä. Mä otan täältä ylhäältä heti, kun se vaan avaa ton luku. No, mennä pyöristä. Hyvä. Otin tän kans. Joo. Huomasin. Ja nyt, ei sahaa tätä. Jos sahaat, niin mä tapaustun. Okei. Okay, fine. Tapaus next time! Vippi veiki. Kiitos. Loistavaa. Ai niin, jo siis työ toi blokkaa. Yes, noin, sinne meni. Joo. Tää tulee lähelle.
voit perseen. Oi, niin mä sain sen vielä. Hei, te herra. No. No niin, lataa kaveri. Lataa. Eikä sää just halua nostaa mua sitten tää. Herätä yes. Vaan, herätä vaan Vippi. Kun sä oot siinä kerran vieressä. Eikä. Oh shit. Hei, sillä on yksenä. Se siitä, mm-hmm. Kun saisit. Mm. Tää ei kyllä yhtä eeppinen. Ammu nyt, jes. Joo, ei ollutkaan. Tää oli paljon helpompi. Ei, nyt tulee vielä se jatka tänne näin. No, ei näköjään. Tulihan se tuolla se. Kuole. Hyvä. Niin nää kaikki täytyy tehdä yhdellä elämällä. Mutkin saa herättää, jos... Ai joo. Ei vittää. Wow. Aha, no joo, tää nyt auttaa kauhean. No mä olin tässä kiiviä, et aika hyvin. Sait et sä oot tosissaan. En saanut. No, näkyään se. Siinä on Vippille herät. Mitä Vippi tosti? Haha, bitch. Pitäisikö tonne päälle mennä, vaikka se lämää mistään nyt tällä hetkellä? No mä ammuin sitä kerran jo. Ja se on sillä puolessa helan. Oh shit, huuti! Onks joku siellä ylhäällä? Ei ketä. Oo, seuraavaksi kuolaa. Hyvä. What? Oh, no niin. Hyvä. Kekee. Vähän jäi klitsaamaan siihen, mutta... No. Sähköisku. No miten toi laava ei mukaan vallut tonne alas? Missä minä? Mitä työnä se siellä? Se ei oo kuitenkaan siellä. Avaa se vammanen. Kyllä tähän aikaan nukkumaan. Pieni päätalo. Totta. Niin se on enää kanssa. Tässä on taas vielä isompi. Hyvä toi camouflage. Joo. No joo. Pisut siinä. Ember Spirit. Oli aika nice peli. No, kyllä. Et vähän sääli toi loppari, miksi tää oli näin helppo sitten tässä. Kun mä just katsoin sen videonkin siitä ekasta, tai siis siitä pääpelin lopparista, kun me pelattiin sen, siinä on ihan törkeä tunnelma, ainakin meikäläisellä. Tässä ei kerennyt edes syntyä semmoista vielä. Sitä me hakattiin 45 minuuttia varmaan. Mä ihan kunnioituksesta katson nämä lopputekstit tässä kaikki. Erikoiskiitokset, Teo. Aika monta, tai siis aika paljon suomalaisia, niin kuin siis tosiaan, ettei ulkomaalaisia kauheasti tossa.
Nykyään niillä varmaan on sitten muitakin töissä. Tässä on tämmönenkin. Siinä oli Finnish Translation Susanna Lyytikäinen. Ei ollut tehnyt kauhean hyvää työtä kuitenkaan. Niin englanniksi jättänyt kaikki. Mä jopa muuten yritin ottaa yhteyttä näihin tekijöihin ja kysyin noita suomenkielisiä nimiä, että onko niillä edes mielessä, mitä ne vois olla. Eivät koskaan vastanneet. Nyt tähän tulee joku cliffhangeri loppu. Ai, tää alkaa alusta, joo, kiitoksia. Leaving from the credits. Joo. What? Se on tyhmä. Ai, kiitoksia. Poistat. Niin, Vippi tässä. Onks se Vippi edes puhelussa enää? Joo, noni. Hyvä juttu kuitenkin. Noni, kaikki sanoo moi moi. Moi moi. Moi. Hup! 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 Hup!